Kiitos vaan Harri, että sinulla oli, sanoit selkeästi asiat. Erityiset kiitokset siitä, että pidit jo minunkin esitykseni. Ei, no, joo. Mut mä olen siis Jyrki Heikkilä ja mä toimin ylilääkärinä ja vastuualuejohtajana tuolla Varsinais-Suomen sairaanhoitopiirin TYKS psykiatrian ja siellä psykoosien vastuualueella. Mä olen aikaisemmin toiminut Turun kaupungilla sekä psykiatrian että asumisia päihdepalveluiden esimiehenä ja osin näkemykset tulee sitäkin kautta ja mukava nähdä sitä väkeä täälläkin. Tervetuloa. And I'm not going to say much in English. I apologize our dear international guests, but we can come to that later. And Harry had already said it all. Okay. But mainly my purpose here is to describe with some examples how I as a like middle level manager is seeing the problems here and what kind of data needs we have. Eli siis pyrin nyt ihan muutamalla esimerkillä tämmöisen keskijohtajan näkökulmasta kuvailemaan, että minkälaisia tietotarpeita ja niiden ongelmia meillä on niin kuin tilanteessa, jossa niin kuin yleensä luennoitsijat aluksi pitää kertoa sidonnaisuudet, niin minulla on tapana sanoa, että minulla on sellainen vakava sidonnaisuus, että mä joudun toimimaan käytännössä budjettivastuulla. Ja se rajoittaa ajattelua. Eli mä elän semmoisessa tilanteessa, jossa on niinku se budjettivastuu ja rajoite voimakas, mutta mä toisaalta olen sen verran alhaalla johtajana, että mä saan suoraa palautetta ja jopa näen itse niitä ihmisiä, jotka niitä palveluja tarvitsee. Olen siinä välituskassa, että miten toimia eettisesti ja hyvin niinku tässä kokonaisuudessa, että ihmiset saisivat tällä vähällä rahalla mahdollisimman hyvät palvelut. Ja mä käytän esimerkkinä mielenterveyskuntoutujien asumispalveluja, joku tieto sairaalahoidon toistumisesta, itsemurhan vaarasta, Harrietkin jo puhui siitä, ja sitten vaikuttavuuden mittaamisesta. Tämmöiset lyhyet esimerkit, mutta sitä ennen, niin kuin on viime vuoden aikana, mitä esityksiä olen pitänyt, niin aina olen puhunut myöskin integraatiosta, oli aihe mikä tahansa. Et muuten koen, että integraatio on ongelma ja tulee olemaan vielä isompi ongelma jatkossa. Ehkä mä sanon siitä vain kaksi asiaa, kun mun poikani kauppakorkeakoulusta teki gradunsa mielenterveys- ja päihdepalvelujen palveluprosessista, niin hänen, ja mä olin siinä semmoisella vähän niin kuin kotiohjaajana, kuinka sattuikaan, niin hän kysyi mut kaksi kysymystä, josta mä olin niin kuin erityisen ylpeä, että poika kysyy kauppakorkeakoulun, kun siellä siis logistiikka on prosesseja. Että eihän tämä voi toimia, kun kellelläkään toimijalla ei ole mitään kannustimia tehdä yhteistyötä. No. Kun ne kannustimet on oikeastaan päinvastoin, että sä pääset paljon vähemmällä käytännössä, kun sä et tee sitä yhteistyötä. Ja sitten toinen kysymys liittyy tähän palveluohjaukseen, että eihän se järjestelmä voi olla niin monimutkainen, että kun se on ihan sama kuin, että sä menet Prismaan ruokaostokselle ja sä taattisit palveluohjaajan, että sä saat sieltä leipää, maitoa ja makkaraa. Että meneekö meillä liikaa, lasketaanko me liikaa tämän palveluohjauksen varaan siinä, että me menee niin kuin resursseja siihen, että meillä on monimutkainen järjestelmä ja sitten me ohjataan palveluihin, joita me tarvittaisiin niin kuin hoitoon. Mutta tämä oli tämmöinen, niin kuin otsikosta riippumatta haluan problematisoida tätä, koska siis integraatio on ongelma. Meillä on paljon sähläyskustannuksia. Se on se oikeastaan se hyvä uutinen, että kun palvelutarve koko ajan lisääntyy, mutta me ei saada rahaa lisää, niin meillä ihan oikeasti on mahdollisuus tehostaa palveluja, kunhan me vaan päästäisiin siihen. Ja se ei vaihdukaan tuosta, mutta tuosta vaihtuu. Okei, näihin asumispalveluihin, niin syy miksi mä puhun siitä on, että se on valtavan iso alue. Et jos me ajatellaan esimerkiksi, no se tulee tuolla slaidissakin, Turunkin tilannetta, niin silloin kun mä niitä johdin, niin se psykiatrian budjetti oli semmoinen 20 miljoonaa ja asumispalveluiden semmoinen mielenterveyspuolelta ehkä semmoinen 11 miljoonaa. Et tässä on se niinku suhde, että ne niinku jo, niinku suurin lähestyy samaa kokoluokkaa ja se on koko ajan mennyt enemmän siihen suuntaan, että siis tässä on niinku asumispalvelut Suomessa aika pitkällä aikavälillä. Et ne on koko ajan lisääntynyt.
ja tuonne pitkäaikainen sairaalahoito psykiatriassa samaan tahtiin vähentynyt. Ja tuohon mä päivitin vielä noin 2016-luvun, että ne on molemmat vähän sieltä tullut alas. Et huom, asumispalvelut ei ole kansallisesti enää lisääntyneet. Et se on ehkä niinku yksi uutinen tässä. Ja että sitten me tiedetään monesta muistiosta, muun muassa ympäristöministeriön raportti tuolla ja käytännöstä, että tämä palvelupyramidi on väärinpäin. Meillä on ihan liikaa ihmisiä tehostetussa palveluasumisessa ja sitten liian vähän vaihtoehtoja niihin kevyempiin palveluihin. Joo. Tässä vielä tämmöinen tilasto, jonka otin Sotkanetista. Missäs tämä nyt sitten? En koskaan löydä noita. Onko se tuossa? Noin. Sotkanetista, niin kun, mikä on siis ei-ympärivuorokautinen ja ympärivuorokautinen psykiatrian kuntoutuskodin niin kun asiakasmäärät verrattuna psykiatrisen osastohoidon hoitopäiviin. Ja täällä on nyt sattumanvaraisesti, tai siis ei nyt sattumanvaraisesti, mutta 5 suurta kaupunkia ja sitten maakuntia, niin näitä kun katsoo, niin eihän näillä ole niin kuin oikeastaan mitään tekemistä toistensa kanssa. Niin kuin joka kaupungilla on ihan omanlaisensa profiili ja se ei ole missään suhteessa ansia niin kuin psykiatrisen sairaalahoidon tarpeeseen, jos sitä nyt pitää jonain vertailuindikaattorina jossain kohtaa. Et tässä on niin kuin hyvin paikallisia omintakeisia järjestelyjä. Tästä Turun pylvästä me on puhuttu, se näkyy tässä aika voimakkaastikin, mutta tähän on jo reagoitukin monella tavalla, niin kuin Pasi tietää. Joo, okei, tämä jo sanoinkin. Mutta siellä on siis aika vakavasti monesti niin kuin sairauden vammauttamia ihmisiä, mutta esimerkiksi kun me nyt juuri Varsinais-Suomessa tarkasteltiin, että missäs meidän skitsofreniapotilaat on, niin muuten tiedoksi sote-tietojärjestelmille. Meillä ei ole mitään keinoa selvittää esimerkiksi, missä meidän skitsofreniapotilaat on tällä hetkellä. Niitä ei saa järjestelmistä, siellä ei ole mitään keinoa poistaa päällekkäisiä sotuja ja niin edelleen. Että se oli mahdoton tehtävä. Mutta että se selvittäjä sai selville, että yksityisissä kuntoutumiskodeissa asuvista niin kuin asukkaista 1/4 on psykiatrian hoitokontakti, vaikka he on siellä psykiatrisesta syystä. Itse asiassa 50% ei ollut mitään hoitokontaktia. Ja tämä asia, eli siis merkittävä osa kuntoutujista pystyisi todennäköisesti tulemaan toimeen kevyemmällä tuella tai kuntoutumaan siihen. Mutta meillä ei ole palveluita, meillä ei ole keinoja ollut tunnistaa eikä seurata näitä todellisia palvelutarpeita. Eikä tämä seuraava pointti on minusta tärkeä, auttaa kuntoutujaa näkemään kuntoutumisen mahdollisuuksia ja motivoitumaan niihin. Tällä hetkellä se tilanne valitettavasti on asumispalveluissa silloin tällöin ainakin semmoinen kahden kauppa. Eli potilaalla on kivaa makailla ja palveluntuottajalla on kivaa saada iso palvelumaksu. Ja sitten järjestäjän pitäisi saada työkaluja siihen. Se on kiva maata, se on nyt kaksipiippunen juttu, ja nämä ihmiset niin häppöisissä olosuhteissa siis ole. Mutta. Eli me tarvitaan, tämä on nyt jo sanottu moneen kertaan tässä, mutta sanotaan vielä kerran. Tarvitaan järjestäjän ja tuottajan kesken tämmöinen yhtenäinen arviointi- ja seurantajärjestelmä. Ja tämmöinen niin kuin laaja-alainen arviointi ja sen perusteella sovittut kriteerit sille, että miten palveluja tarvitaan ja käytetään. No sitten ehkä mä kysyisin teiltä, te tiedätte ehkä paremminkin kuin minä, mutta mä en ole nähnyt Suomessa käytössä mitään muuta semmoista arviointijärjestelmää, joka arvioisi laaja-alaisesti potilaan toimintakyvyn ja oireiden ja elämäntilanteen ja kaikki näin. Jos tiedätte, niin mielelläni otan vastaan ja toivoisin, että olisi. Mutta et mulle ei ole tullut. Joo. Joo, mä tiedän, mutta täällä pyöritellään päätä ja mä itsekin vähän pyörittelisin, että se ei vastaa samaan. Joo. Käytetään Rafaelaa ja Tuvaa ja PPC, Pitkäniemi, Patient Classification ja näin, mutta joo.
Okei, joo, mutta sitten voisi ajattelin, että alun perin kun tätä seminaaria suunnitelmia, että pitäisikö ottaa näitä esityksiä vähän niin kuin eri näistä instrumenteista tarkemminkin, mutta siihen ei ollut nyt tänään mahdollisuus. Tässä on ihan esimerkki. Tämä on nyt ihan sieltä, niin kuin, sitten, mitä se sitten siellä RAI-järjestelmässä esimerkiksi on. Niin tämä on ihan suoraan vaan kuvan kaappaus sieltä. Että me sitten tällä, kun tämä potilaan arvio tai asiakkaan, mä käytän nyt vähän kumpaankin sanaa, älkää kumpikaan loukkaantuu, kun terveyspuoli loukkaantuu, jos puhuu asiakkaista ja sosiaalipuoli, jos puhuu potilaista. Mutta sieltä saa suoraan siitä tämmöisiä henkilöprofiileja eri ammattiryhmien tulosteita, ja jotka sitten palvelee. Esimerkiksi meidän lääkärit sanoo, että ne tykkää tästä toimintaterapeutin tulosteesta. Sehän on suoraan C-lausuntoon niin kuin asioita niin edelleen. Tämä on nyt vain yksi tämmöinen esimerkki. Mutta täällä näkyy taustalla tätä, että minkälaisen profiilin se antaa graafisesti, että sä pystyt niin kuin kerta vilauksella näkemään, että mitkä täällä on ne hyvät ja mitkä ongelmalliset alueet. Tämä on toinen kuvan kaappaus. Ja tämä kertoo siitä, että kun toistettuja arvioita tehdään, niin täällä ihan suoraan kerrotaan, että henkilöllä on tapahtunut akuutista tilanteesta kuntoutumista ja arkisuoriutuminen on parantunut ja niin edelleen. Tämä on aika helppolukusta verrattuna siihen, minkälainen käsitys me yleensä niin kuin asiakastiedoista nykyisin saadaan. Tämä on vain tästä sairaalahoidon uusiutumisesta. Seuraava esimerkki siis on vaan ihan tämmöinen hyvin yksinkertainen ja vähän hallinnollinen näkökulma. Tämä mä pyrin tässä vähän vekslaamaan niin kuin hallinnollisen ja potilaskohtaisen tiedon esimerkkien välillä. Tämä on esimerkki siitä, että miten me voidaan käyttää benchmarking-tietoa. John could say much about this publication here. It's about the repetition of psychiatric ward use and the prognosis of it. Okay. Mutta et siis me ollaan katsottu Turussa, että kuinka paljon siellä sairaalahoito toistuu niin kuin lähiaikoina edellisen sairaalahoidon jälkeen. Ja tämähän on todella huolestuttavaa siis. Että mä olen aina tästä ollut huolissani, mutta tämän analyysin jälkeen, minkä siis RAI tarjoaa ihan automaattisesti, niin vielä enemmän huolissani. Että tästähän voi lukea, että monella osastolla se on niin kuin se, että kuukauden sisällä tulee uudestaan. Niin se on luokkaa 10% ja 3 kuukauden sisällä, kun laskee ensimmäisen ja toisen pylvää yhteen, niin se on jopa luokkaa 30% potilaista, kun tulee 3 kuukauden sisällä uudelleen sairaalaan. Niin tämähän kertoo tietysti niin kuin valitettavan monenlaisesta ongelmasta, että jos me ajatellaan näitä ihmisiä, niin se on erittäin vaikea ja kuluttava tilanne, että he ramppaa niin kuin sairaala- ja avohoidon väliin koko ajan. Se on organisaation kannalta ongelma. Tämä syö hirveän paljon resursseja, kaikki tämä järjestelyt ja selvittelyt ja haastattelut ja arviot ja kaikki muuta. Tämä on hyvin kuluttava tilanne. Ja se, mihin mä en ole tässä mennyt, mutta tämähän järjestelmähän tarjoaa mahdollisuuden niin kuin suodattaa sieltä tietoaineistosta nämä potilaat, jotka käy eniten. Ja sitten arvioida, että mikä se arviointiprofiili on ja missä ne ongelmat. Onko se päihdehoito, motivoitumattomuus hoitaa itseään, vaikeat asumisolot, vaikeat henkilökohtaiset suhteet ja mitä kaikkea se on. Niin sitten me päästään niin kuin ohjaamaan niitä toimenpiteitä siihen, mihin meidän pitäisi voida ohjata. Sitten toinen esimerkki tämmöisestä kriittisestä arviosta, noin niin kuin hyvin mikrotasolla, on niin kuin itsemurhavaara, joka on niin kuin yleinen riski. Meillä on melkein kaikki psykiatriset potilaat on itsemurhavaarassa, ja kuka sitten on enemmän, kuka vähemmän. Riski toteutuu onneksi harvoin, mutta sitä on hyvin vaikea arvioida. Ja valitettavasti melkein aina se on jollakin tavalla yllätys sitten, kun se tapahtuu. Ja me tarvittaisiin strukturoidumpaa tietoa. Se liian usein jää siihen, että kysytään potilaalta kyllä itsemurha-ajatuksista, mutta sitten se jää siihen tuntumaan.
Ja sitten kun potilas sanoo, että ei, kun nyt on aika hyvin asiat, niin sitten meidänkin huoli loppuu. Ja valitettavasti se on aika usein se sudenkuoppa sitten käytännössä, kun näitä analysoi. Mulla on yksi tämmöinen keissi, tämmöinen osastolla tapahtunut itsemurha, koska semmoinen tapa, se on hyvin harvinainen onneksi, mutta se tapahtui ihan pari päivää osastolle tulon jälkeen, ja sitä on analysoitu, minkä takia siinä oli selviä syitä, minkä takia riski ei pidetty kovin merkittävänä, ja siinä ei varmasti olisi voinutkaan paljon tehdä, se oli niin omanlaisensa tapaus, mutta että mä tein koemielessä jälkikäteen, hänellä ei ollut keritty tekemään tätä RAI-ESP-arviota siinä kohtaa viikonvaihteessa. Mä tein koemielessä sen jälkeenpäin, ja se on se, niin kuin kun Harriet puhui näistä käpseistä, niin se on niin kuin näistä, yksi näistä hälytyksistä, tämä itsensä vahingoittamisen vaara. Ja se ottaa huomioon nämä dimensiot, mitkä täällä on, mä en kertaa niitä tässä nyt, ja laskee niistä yhteen sen luokituksen. Ja se, miltä se näytti tämän potilaan kohdalla, on silloin tämmöinen, että aikaisemmat arviot on ollut matalia, mutta sitten täällä kuusportaisella asteikolla, jos se olisi ollut arvioituna siinä hänen heti hoitoon tullessaan, niin se olisi antanut nelosen, joka on silloin, tässä me nähdään hänen profiiliaan muuten, niin se täällä alareunassa näkyy tämä hälytys. Henkilöllä on kohtalainen todennäköisyys vahingoittaa itseään. No, olisiko tämä auttanut meitä siinä tilanteessa vai ei, sitä mä en voi sanoa, mutta että haluan sanoa yleisellä tasolla sen, että me ilman muuta tarvitaan tämä tieto. Että me ei niin kuin pärjätä ilman sitä. Tai sitten ainakaan meidän niin kuin turvallisuuskulttuuri ei ole kovin laadukkaalla tasolla. Tämä vielä. This might be your slide, John. Mutta tämä on esimerkki siitä, että nämä on niin kuin tässä RAI-kehittämistyössä, kun Kanadassa on valtava aineisto. Tässäkin on siis, siinä oli sairaalahoitoon toistumisen aineisto. Siis se N-luku siellä Kanadassa, johon mä vertasin, oli 53 000 arviota. Ja siellä Kanadassa se sairaalahoidon toistuminen mutta keskimäärin 3 kuukauden sisällä oli 10% ja meillä 20%. Eli vertailutieto osoitti meille aika ikävää lukua. Mutta tämä on nyt esimerkki siitä instrumentista, siitä itsemurhavaara-instrumentista, että se on niin kuin tutkittu, että mitkä katkaisupisteet todella ennustaa sitä, että potilas vahingoittaa itseään sillä hoitojaksolla. Eli tämä ei ole vain niin teoriassa keksitty tämä käpsin nämä hälytysrajat, vaan ne on niin kuin empiirisesti tutkittu, että tämä niin kuin todella ennustaa. Sitten mä huomaan, että mun aikani menee pari minuuttia yli. Mä koitan olla nopea. Sanon vaan muutaman sanan tästä vaikuttavuusmittauksesta, joka meiltähän puuttuu rutiinikäytöstä. Me tehdään kaikenlaisia tuloskortteja ja muuta. Mutta meillä itse asiassa puuttuu yksi tukijalka, vähintäänkin vaikka, niin kuin, jos olisi 3 jalkaa, niin yksi jalka siitä tuolista puuttuu, kun meillä ei ole sitä tietoa, että miten me pystytään vaikuttamaan potilaan oireisiin ja toimintakykyyn. Meillä ei ole vaan sitä käytännössä niin kuin ole. Ja sitten me silti väännetään kauheasti kaikkia tuloskortteja ja koitetaan hyvin epämääräisistä ja niin kuin epäsuorista mittareista päätellä sitä meidän toimintaa. Ja mä hyppään tämän. Terveydenhuollossa on erilaisia mittareita, PDI-tä, audittia ja muita vaikka kuinka paljon, mutta tämä on semmoinen sekamelska tämä mittari, sekamelska. Lääkärithän näistä tykkää ja monet on tottunut tekemään, ainakin jotkut viime aikoina. Mutta se ei valitettavasti johda siihen, mikä me on tämä tavoite, että me tarvitaan kattava kokonaisarvio, joka on myöskin niin kuin konkreettisesti käsiteltävissä yhtenä aineistona, ennen kuin me päästään sen niin kuin tilanteen analysointiin. Sitten on 2 yhteenvetodiaa, että oikeastaan nämä on varmaan Harrietinkin sanomia nämäkin etupäässä. Että tämmöinen laaja-alainen strukturoitu arvio, niin sen etuja on se, että ensinnäkin tämä on tarkoitus tehdä potilaan ja läheisten kanssa tämä arvio, siis se hoitaja, potilas, läheiset, että he tulevat kuulluksi. He myöskin kokee, että tämä on niin kuin laadukas toimintaa, kun tässä kysellään kaikki asiat ja käydään läpi. Se arvio on silloin kattava ja tasalaatuinen, ja se ei perustu siihen, että onko näppituntuma, että keneltä tarvitsee kysyä mikäkin asia, vaan että se on niin kuin rutiinia. Hoitosuunnitelma strukturoituu ja voidaan kohdentaa riskien tunnistaminen, tämä
toistettu arvio hoitoketjussa, mikä tuli Harrietillä hyvin selkeästi, tämä saman kielen puhuminen, mitä noissa asumispalveluissa on niin kuin erityinen solmukohta. Sitten tämä vaikuttavuus, jonka mä sanoin, vaikuttavuuden osoittaminen ei pelkästään meille, myöskin potilaalle ja hänen läheisilleen, toimintayksikölle, esimiehille, rahoituksesta päättäville, kansalaisille, julkisena tietona. Nämä kaikki me itse asiassa tarvitaan. Vertailukehittäminen. No sitten Magnus tulee puhumaan tästä asiakasseteli- ja henkilökohtaisen budjetin arvioinnista, mutta tässä oli mun esitys. Kiitos. Kiitos, Jyrki.